Hyvää päivää ja tervetuloa kaikki Eläkeliiton Varsinais-Suomen piirin 50-vuotisjuhlijat. Tämä on hieno hetki ja täällä on valtavan hieno puhina. Hyvää juhlaa yhdessä. Olemme tulleet juhlistamaan Eläkeliiton Varsinais-Suomen piirin 50 toimintavuotta. Nautitaan juhlapäivällisestä ja monipuolisesta ohjelmasta. Olkaa sydämellisesti tervetulleita. Tieteen uusin läpimurto. Tutkijat ovat löytäneet uuden eliölajin tältä maapallolta. Sillä on annettu suomenkielinen nimitys supervanhus. Ja sen tyypillisiä merkkejä ovat se, että siinä toimii sekä ylä- että alapää vielä yli 65-vuotiaita. Evoluutio on tehnyt meistä tällaisia. Evoluutio on tehnyt meistä selviytyjiä. Suurimman osan ajasta ei olla ollut mitään alfanaaraita ja uroita, vaan ihan vain yksi osa ravintoketjua. Nykyisen luokittelun mukaan äärimmäisen uhanalainen riistalaji tuolla jossakin Afrikan savannilla. Me olemme ensimmäinen sukupolvi, joka pystyy ratkaisemaan ongelmansa. Jos ette mitään muuta muista tästä mun juhlapuista, niin muistakaa tämä voimauttava iloa, mahdollisuuksia, tulevaisuuden uskoa tuova fakta. Sinut vesien ylitse soutaisin, lainet laulelisi laulujaan. Sinun naurusi keinuisi kaikuinen, pitkin tuttuja polkuja uudelleen. Sinut tahtoisin laulu hiljaisin, vielä elää pian sammuu pois. 1961 säädettiin työeläkelaki. Siitä rupesi eläkeläisten määrä kasvamaan ja sitä paljon alkas kans toiminta eri eläkejärjestöissä virimään. Paimiolainen V.J. Sukselainen ehdotti oman Varsinais-Suomen piirin perustamista 7.10.1974. Herrat lähettivät näytäntöjen jälkeen kukkia ja suklaata ja kaikenlaisia hassuja ehdotuksia. Kaupunki oli sananmukaisesti kaunismuotoisten jalkojen juurissa. Ei minulla pakana soikoon ole mitään sitä vastaan, että ne porkkanan väriset villahousuni jäävät teatteritaiteen historiaan. Mutta punssille minä en haissut. Ihan selvää punkkua se oli. Kunniakirja. Tunnustuksena pitkäaikaisesta ja ansiokkaasta työstänne Eläkeliitto ja oman piirimme päämäärien hyväksi on Eläkeliiton Varsinais-Suomen piiri päättänyt kutsua teidät Anna-Liisa Muutilan piirimme kunniajäseneksi. On Eläkeliiton Varsinais-Suomen piiri päättänyt kutsua teidät Hannu Rämö piirimme kunniajäseneksi. Hyvät kuulijat, kenelläkään meistä ei ole parasta ennen päivää. Siksi on tärkeää, että te nostatte keskusteluun myös ikääntyneiden ääntä. Ajattelen, että olette yhteiskunnan tärkeä voimavara. Eläkeliiton puolesta meillä on ilo onnitella Varsinais-Suomen piiriä sen täyttäessä 50 vuotta. Tuossa meidän pöydässä juhlapuhujana kysyi, että miten näin nuori tämä piiri on, että kyllähän eläkeläisyhdistyksiä ja liittokin on jo kuinka vanha, 55. Täytyis laulaa
olla surullinen. Tää ilta yhteen meidät toi, ja sillan välitetty toi. Nää hetket yhdessä mun vietettiin, ja menneisyyttä muisteltiin. Se yhteisöllisyys ja sosiaalinen pääoma, jota te täällä kaikki kasvatatte, ja tiedetään tutkimuksistakin, että tämä sosiaalinen pääoma pidentää ikää meillä kaikilla. Se tuo yhteenkuuluvaisuuden tunnetta ja auttaa onnellisempaan ja yhteisöllisempään, merkityksellisempään elämään.